Tervetuloa takaisin vitallisuuden toisille askeleille. Nyt on aamiainen syöty, lounas odottaa ja ennen kuin sä syöt mitä sä syöt, niin sun pitää saada tarpeeksi vihanneksia ja hedelmiä masuun. Ja miten? Okei, sanoiko sun äiti sulle, että syö sun vihannekset, kasvat isoksi? Nykyisin jopa virallinen suositus on, että syö puoli kiloa kasviksia päivässä. Mutta hei, puoli kiloa. Ei se ole mitään. Haluaisko mä näytän? Otetaan pala kurkkua. Otetaan kunnon pala kaalia. Otetaan paprika. Otetaan omena. Otetaan appelsiini. Otetaan tuosta vaikka sitruuna. Ja hei, come on. Nyt on porkkanoiden aika. Ruvetaan syömään tätä. Miltä se tuntuisi lähteä rouskuttaa niin kuin, tätä ja sitten kaalia ja kaikkea. Ja ottaen huomioon, että ruokatunti on kumminkin se on rajattu minuuttimäärä. Mutta entäs, jos tämän kaiken voisi nauttia näin? Oi, ihan eri elämys. Namskis. Joten juttu on siis saada sun elimistöön niin paljon antioksidantteja, vitamiinia ja mineraaleja kuin ikinä kasviksista ja hedelmistä voi saada. Ja paras tapa rouskuttaa niitä on laittaa ne tänne juisseriin. Silloin terävät hampaat. Se heittää tänne roskasäiliöön kaiken niin kuin tosi karkean kuidun. Kaikki vesiliukuinen kuitu tulee kuitenkin tänne. Ja se tulee sun hyväksesi. Tavallaan mikään ei mene hukkaan. Nyt on kun saadaan tää kaikki mehuksi ja sä nautit sen. Arvaa vaan alkaako vatsa hyräillä. Koko keho soi. Kun sä saat joka soluun sitä kaikkea, mitä sä tarvitset, se alkalisoi koko elimistössä, makia ja himo pienenee. Ja sen lisäksi, kun mä oon vetänyt tällainen mehumäärä, niin ehkä syöt pikkasen vähemmän. Silti ei puhuta painonpudotuksesta, vaan ihan silkasta mehunautinnosta, niin aloitetaan. Mä tuun kuorimaan tän appelsiinin, sitruunan. No, nyt en löytänyt luomuomenaa, sen takia mä kuorin tämänkin. Ja porkkanat menee ihan lehtineen. Hommiin! Mahtavaa! Katsotaan. Perussäännöt juissaamisessa on, että omena, appelsiini, porkkana on hyvä perusaine. Se antaa sen makeuden, täydellisen, mukavaa juoda, kerta kaikkiaan. Sitten sitruunaa, ihan se saa sen raikkauden. Ja sitten sä voit lisätä sinne mitä ikinä haluatkaan. Niin saat lapset syömään raakaa parsakaalia kanssa. Ei oo mitään ongelmaa. Alussa kun sä ruvet juomaan ihan raakaa kasvismehua, niin se voi olla, että vatsa sanoo, että vähän uulala, onko vähän voimakasta. Mutta ei hätää. Joka juissiin mä lisään snadisti aloe veraa, raakaa, tuorepurustettua, kylmäpurustettua aloe veraa. Se tekee hyvää vatsalle, se saa sun ihos hehkumaan ja se auttaa kaiken ravinnon imeytymisessä. Ei muuta kuin bon appétit.